Niin, tervepä terve taas kaikille, se on Mesteri Jallu taas täällä, ja tänään me jatketaan tätä meidän Minecraftin Let's Playta. Kuten jo ehkä huomasitte, minä joudun pistämään tähän tämmösen isomman oven, koska jostakin syystä nämä tuntuvat pääsevän täältä aika lailla helposti ulos. En tiedä miksi. No, menehän takaisin sinne. Joo, niin yksi tämmönen isokin lehmä tuli siitä pikkusesta portista läpi. Mulla ei oo hajuakaan, mitenkä niin pääs käymään. No, nythän on taittavat olla kyllä ihan onnellisia. Niin, tässä jaksossa olisi tarkoitus ehkä joko käydä täällä maan alla, taas vähän noissa luolissa seikkailemassa, tai sitten lähteä Netheriin, mikä on ehkä minusta vähän semmonen parempi idea, koska siellä on ehkä enemmän vähän sitä seikkailua. Joten. Niinpä. Ekana meidän pitää kuitenkin laittaa nämä meidän tärkeimmät tavarat tänne. Pistetään nämä lihat, mitään muuta. Gunpowderit. Me pistetään... Oi. Anteeksi, pikkuinen röhtäisy. Ämpärit, ehdottomasti. No mun aamu voidaan oikeastaan heittää ja kahtota kuorittuko. No eipä tietenkään. Olikohan meillä tällä mittava kompassi. Nämä. Ja no, hakku meidän kyllä pitää tehdä vähän parempi. Kako. Näin, ja tähän vähän puuta. Innoittavasti käy kyllä tuon lehmien tuo ammuu ääni käy koko ajan tuon korvan. No niin, nyt turpa kiinni siellä. No niin. No heti kun käännän selkä, niin sittenhän se tietysti alkaa. No, eiköhän me nyt olla ihan valmiita lähteä Netherin. Flint and Steel pitää olla ehdottomasti aina mukana. Sitä ikinä tiedä, että jos se käästi saattaa tuhota sen portalin. Ja toivottavasti me nyt ei ihan spavnata sinne päälle taas kerran, joten menoksi vain. Hei hei lehmät, nähdään ihan kohta. No niin, entering the Nether. Jokahan tuota kohta nyt päästäs. Noin, ja nyt! Jes, sisällähän tuota spawnattiin. Okei. Ei näytä kovin pahalta. Näin. Tää on kyllä jotenkin vähän niinku ei kovin tasaisen näköinen tää paikka, missä tää meidän mökki tässä nyt on. No mutta. Soihduin voitais ehkä merkata, tai sittenhän me voitais tehdä periaatteessa semmosia pikkusia koplestuneen patsaita, että mistä päin ollaan aina tultu. Niin. Merkataan nyt tähän vaikka semmonen. Näin. Pitäisköhän se? Ei, kyllä sen tuosta huomaa. Sittenpä taas vaan mennään tietyn matkan päähän ja merkataan sitten uusi paikka. Eli olisi tarkoitus olisi löytää niitä Nether Fortresseja. Tähän voitais oikeastaan jo pistää heti seuraava patsas. 1, 2, 3. No. 1, 2, 3. Niin, elikkäs. Mie nyt en ihan tarkalleen muista siitä meidän yhdestä jaksosta, että löydettiinkö me jo kenties sieltä niitä Nether Fortresseja, vai oliko se ihan vaan sitä minun normaali. Onko tuo kaikki Soul Sandia? Huhhuh. En oikein ole kyllä noin isoa määrää. No mutta kuitenkin, käydäänpä siellä nyt ekana kuitenkin kahtomassa, että jos me nyt ihan oikein sen meidän reitin muistan, niin se oli jossain... olisikohan se ollut tuonne päin? No, mennään kahtomaan. Tähän tehdään taas seuraava patsas. 1, 2, 3. No ei mulla ainakaan soittu. Eiku hetkona, onko tuolla soittu? Eiku se olikin sieni. Soihdulla aina ennen on tottunut jättämään ne merkit, että missä päin olen jo käynyt. Mennään tästä ylös. Mitäs tuolla? Mikä ihme? Vai onko se vaan joku? Se taittaa olla vaan aukko. No, tähän tehdään seuraava. Minä nyt laitan näitä aika tiheesti, mutta en kyllä todellakaan halua eksyä sitten tänne Netheriin, että kun ei oo oikein ylimääräistä obsidianikkaan. No tuolta päin kuuluu ainakin ääni, että sen mukaan siellä saattaisi olla.
Aika erikoinen. Ime, että ei lähde virttamaan tosta. No ei ainakaan kyllä ihan vielä näy. Ei, ehkä nousette enemmän tuolla päin. Pistetään tää render distance yhden suuremmalle. Katsotaan, että jos sillä nyt... Onks muuta... okei. Tähän pistetään seuraava patsas. Olisikohan niitä sitten tuolla päin? No ei oikein näytä, ellei me sitten olla menty väärään suuntaan. Lähdetään menemään sinne toiseen suuntaan päin. Tässä kyllä nyt vähän laggaa. Taas kerran. No, eli tuolta ylhäältä me tultiin. Tästä voi ihan hakata ihan... olikin meillä jo hakku näin. Erikoisia tämmösiä reikiä tässä keskellä, ei mitään. No niin, mutta lähdetään sitten tuonne toiselle puolelle. Jos sieltä löytyisi, koska tuolla, tuolla vaikutti olevan vähän niinku semmonen umpikujan kaltainen... kaltainen paikka. Päästäänköhän... joo, tässäpä onkin tämmöset ihan... voidaan varmaan näitä zombi-pigmanejäkin täältä sitten ehkä tappaa. Saadaan vähän niitä gold nuggetteja, niin... päästään tekemään vähän lisää kultapaloja. Saahan ehkä toivottavasti kultainen kypärä, koska tällä hetkellä minulla ei ole kypärää ollenkaan. Olisikohan sitä tuolla päin? Pitää muuten jättää sitten taas patsas tänne. Yksi, kaksi. Noin ja noin. Jotenkin luulisi, että täällä saattaisi olla. Lagaa kyllä aika pahasti. Ja me kyllä saatan sen ihan sitten ensi viikon tai ehkä jopa tämänkin viikon puolella saatan saada sen uuden koneen. Oi, tää alkaa. Etkä sitten minä työnnän siut kyllä tästä. Onko siellä vaan laavaa tullut? Joo, tulee. Se on justiinsa hyvin siinä. No, älä nyt siirry ja... hei hei! Kuolihan se. Taiskaa tuo kuolla. Minnekähän sitä seuraavaksi? Tästä ei kyllä oikein uskalla minnekään alaskaan. Ai, nyt nopeasti rannalta pois. Sitten, että ei laggais. Shortille ja... no niin, anna tulla, anna tulla! No, etkä tietenkään puhuta sitten gold nuggetteja. Ai, minnekään... Tästä nyt saattaa ehkä sitten tulla, että jos me ei löydetä mitään, niin tästä saattaa tulla vähän tämmönen... no mikä sinäkin! Sun näköjään aika... hän taisi pudot... no niin! Pudottihan. Täällä saattaa olla vähän enemmänkin sitten näitä kyrsiintyneitä näitä pigmenejä. Aina takkaa päin pääse yllättämään. Pihvit esille. No oikeastaan me voin pistää nämä tähän ja tämä tähän. Kirvestä me nyt tuskin netherissä tullaan tarvimaan. Toivottavasti nyt nuo ei tuolla kuitenkaan ihan vihaisia ole. Päästäänkö mä tästä turvallisesti alas? No saattaa ottaa ehkä vähän damagea ottaa, no ei otettukaan. Tänne päin. Seuraava patsas tähän. Tuohon ja... näin. Olisahan tää nyt ihan kiva, että jos edes jossakin olisi. Näin ja näin. Jatkuuko tää muuten tänne? Tää kyllä mennä aika ristialttiiksi hommaks. Oi, nyt tuli muuten mieleen, että onneksi tää ei taida olla ihan gravelin kaltaista. Tai hiekan tää Soul Sandy. No mitenkö... hypätä alaskaan minä en hallu. Joten... minnekähän tästä nyt on sitten loogisinta lähteä?
Alas ei todellakaan. Kaava, mä lähettävän sinne toiseen suuntaan. Vähän huonompi spawnin paikka kyllä sattu. Tähän netherin nyt koittamaan, mutta... Käästi äänin tuossa kuule. Tai kuulin, että eihän vaan ole missään lähettyvillä. Onkos me vielä täällä päin muuten käyty? No siellähän tuo leijaileva pirulainen on. Sinähän et oo vihainen minulle. Ethä? Oi! Toinenkin! Okei, täällä päin me ei siis selvästikään olla käyty. 3 ja 1, 2, 3. No niin ja... Osu... Ei hitto, ei ihan osunut. Mennään vähän lähemmäksi. No niin, ammua uudelle. Vieläkinkö se tulipalo sille lenttä? Taas vähän lagittaa vaan tossa. No niin, ammu. No niin, nyt se kuole, nyt se kuole. Ja... No. Osu nyt, osu. Ei ihan. Hitto, kun tuo raukki menee tuolle. No. Osu, osu. No ei hitto, älä sitten osu. Okei. Okay. Ja... Se oli lähellä. Ja nyt se osuu. Ei. Hitto, pitää siirtyä lähemmäksi. No niin, antaa tulla. Höp. Hitto, kun se liikkuu just tuohon alemmas, niin ei saa kunnolla. No niin, ja... Nyt siirry, siirry! Ei. No niin, ammuhan. Ja... Öp. Ai, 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 ai. Joo, minä en nyt oikein välitä sinusta enää, koska ei sinun kuitenkaan osu, ellei sitten nyt. No, nyt se ammu tuli ylös. Nyt on just sopiva. Okei. No. Osu nyt. Yes. Delashan se vihdoinkin. Pudottiko se käästi? Kyynellä tai eipä tuota tainnut tai sitten on vaan liian kauan. Liian kaukana, että en näe. Pistetään seuraava patsas. Minneköhän sitten tästä lähtis? Lähdetään vaikka tänne. Hakulla tämä osa matalaksi tästä. Tämä ja tämä. Katsotaan, oliko tuolla joku laavaslime kenties. Onko tuolla jotakin? Erikoisen näköinen on. Lähettäpäs menemään sinne kohti, että jos siellä päin saattaisikin olla. Otetaan lisää koplastoneja tänne. Ai. Seuraavat pistet tänne 1, 2, 3. Ja 1, 2 ja 3. Niin ei siellä kyllä ole mitään. Jos nyt edes niitä laavaslimejä olisi. Ouhöp. Näin. Nyt ollaan jo ihan suhteellisen kaukana, mutta onneksi me ollaan tehty niitä patsaita. Nyt pitää jo muuten syyvä. Eikä täällä oikeesti missään ole. No voihan hitto. Käydään nyt kuitenkin jossakin vielä. Tuolla me näet, tuolla on se minun patsas. Tähän pistetään seuraava. Tästä tehdään vähän isompi. Ja vaan sen takia nähdään ja nyt me otet noin. Hetkonen. Okei. Koneen vähän taas tässä. Ja tuossa on näköjään tulta. No tästä nyt ainakin nähdään, että missä päin niitä olisi, jos olisi. Sammutetaan tuleet.
No ei kyllä vaikuta oikein kovin luppaavalta. Okei, eli nyt tajettiin saa sitten semmonen tieto, että lähimaillakaan ei oo... Ai... Miksi tuo Sami jumitun tuo? Eikä tietenkään tuollakaan. No, nyt kävi näin, että... Tässä jaksossa nyt ei löydetty kyllä ainakaan Netheristä mitään. Tää jakso taittaa tulla olemaan vähän niinku semmonen kaksiosainen. En oo muuten semmosia jaksoja en oo tehnyt, tai... Niin, ellei sitten nämä kaikki jaksot vähän niinku tavallaan lasketa. Että ne olis periaatteessa niinku yhtä jaksoa. No, etteköhän tuo tajuu. Täältä päinhän minä tulin. Kyllä. Kait. Tänne päin muistaakseni. Joo, tuolla on se minun patsas. Tästä päin minä taisin, ai, tulla ylös. Joo. No, tästä jaksosta tulee nyt semmonen kaksiosainen, eli seuraavassa osassa me lähdetään menemään tonne maan alle. Ja minä nyt teen nää ihan tältä yhdeltä istunnolta, että pysyn sitten mukana, että en vaan sitten vahingossa saata uuden jakson alussa semmoista uutta aihetta. Se saattaa ehkä vähän pilata sen koko homman. Elikäs, seuraavassa jaksossa mennäänkin maan alle, heti kun minä tietysti vaan löydän sen minun Nether-portali, mikä oli muistaakseni tuolla. Ja siellähän se onkin. Ja tätä kauttahan minä pääsin sinne. Tästä vaan näin alas. Oo, pikkunen magma cube. Älähän satuta minnu. Nää on sinänsä tyhmä, kun näin enää pudota sitä, mitä ne ennen pudotti. Ja olisi sinänsä ihan kiva, jos näitä Netherin näitä olentoja voisi tuua ton portaalin läpi. Sinne muuhun maailman. Tää muistaakseni jopa pystyy satuttamaan minnu. Vai pystyykö? Joo, pystyyhän se. Anteeksi nytten, mutta sinä yritit kanssa tappaa minut. No niin, elikäs. Seuraava osa alkakoon heti, kun pääsemme sinne omaan kotiimme. Joten seuraava osa alkaa...